No niin, Queen's Bloodit on pelattu. Mä hoidin sen areenan loppuun, joten nyt meillä on kaikki, että me saadaan pikolle vähän drippiä päälle. Mutta mä kanssa älysin, että mehän ei olla tsekattu, että mitä tää tässä myy. Ei olla puhuttu tällä kertaakaan. Oo! No voi hitto, nääkin on siistei! Meiltä puuttuu vaan yksi Golden Plume, eli meidän pitäisi saada yksi chokostoppi jostain auki, niin me saataisiin nämä kaikki. No voi hiivatti. No otetaan nyt vaikka nää tästä. Me voidaan tulla sitten myöhemmin hakemaan noi nilkkurit vielä. Leg rabbit. No kasvata omat. Kyllä tää nyt varmaan joku kasvaa. Katsotaas. Hei, oliks mä itse asiassa vielä... En ollut tainnut antaa niitä tälle vielä, juu. Only the best for my bird. Yes. Noin. Joo, ei juman kautta. Mehän säikäytetään ne kaikki muut linnut ihan tolaltaa tällä päähineellä. Juu, on jo korkea aikakin. Mutta ensin pitää vielä pukea se. Hei, tyyppi! Mä ymmärrän, että sä haluat ihanneksia. Kuulin jo. Ai hitto. Tää on kyllä pirun siisti. Mut niin on tääkin, kattokaa nyt silmiä. Huh, hohtaa vielä varmaan pimeässä. Elikkä G-Cloak, joo. Ei saamari, mikä tappaja, kunnon peto. Voiko näiden värejäkin vielä säätä? Voi näitä pikkasen. Tosin se taitaa vaikuttaa ainoastaan, ei kuvena. Joo, voi näitä kaikkia säätä. No voi hitto, ollaanko mä nyt kustomoimaakin näitä? No, en nyt mitenkään överisti. Vaikka näin. Siinä. Se on hyvä. Piko on nyt ihan tip-top, joten... Let's go. Joo, mun piti puhua tälle Garthille. Mennä. Sit kun vielä muistaa, miten toi Chocobo toimii. En mä oon vihanen! Mä oon vaan seissyt tässä 5 tuntia venaamassa, että mä voisin viiä sen tonne ylös, mutta vie sä vaan se! Mä vaan painan kaasun pohjaa susin. Didn't know their asses from a hole in the ground. Believe me, in the racing world, it's all about who's holding the reins. No pressure though. No, mulla ja Pikolla on ihan siis saumaton niinku ratsastaja ja ratsu suhde. Me ollaan koettu kaikki ja vähän enemmänkin. Oli jotenkin epämukavan pitkä kohtaus, vaan kävellään hissi. Mitäs teillä on juomana, jos teillä on jotain juoma? Mulla on taas vaihteeksi kahvia. Tosin tänään on sen verran lämmin päivä, että tää kahvi ei ehkä ollut sehän paras vaihtoehto. Mutta menkööt, maistuu kuitenkin hyvälle. Niin hei, mehän... Niin, me noustiin takas tänne Gold Sauceriin. Elikkä nyt me päästään osallistumaan siihen Chocobo-kisaan, missä me käytiin siellä aulassa. Mikä? Ei jumaa, kattokaa! Vittu miten vihreä! Oh, tuolla on rodeo-kamat. Nice, sininen. Final Fantasy 15 pystyy kustomoimaan Chocobon väriä. Se oli ihan kiva. Okei, ja... Meidän tipu meni sinne. Piko, kun on kultainen, niin sehän meinaa, että me otetaan kultaa sitten ihan väkisin. Minkähänlaisia ne muut ratsut on?
kuinka monta erilaista wacky ja... Hey there, Joe. Who's Joe? Why, Esther, you grow lovelier by the day. Okei, no tämän ei ehkä ole eksentrisimmistä päästä. This here's Joe. He's one of Sam's jockeys. And as much as it pains me to admit it, the man's far and away the best rider in the sport. Kohta se on toka paras. Kattokaa vaan. This is Cloud. An up-and-coming star of the track. And all ours. Be sure to wave hi when he laps you. Well, sounds like you got a fan, son. I'm gonna slap you. You win her over with your skills, or with one of them smoldering looks. Taitaa olla lukit, koska ei me olla tehty mitään. Mä oon vaan vittuullut tolle. About time I had some competition. Assuming Esther's not full of it. For both our sakes, I hope she isn't. Mietikää, kun Cloudilla olisi tapana se, että jos joku koskee siihen, niin se vaan lähtee ihan lapasesta ja heittää näinä niskalenkillä maahan. Olisi funny. Hetkinen, onks tää niinku... Ai niin, tää tyyppi vaan luuhaaste täällä. No tietenkin se on Pikon omistaja. Se on vaan hauska, kun se ei oo sanonut mitään, se vaan kävelee täällä ympärissä. Joo, tehdään vaan, koska nyt tää alkaa kuulostaa siltä, että tässä niinku pitää oikeesti osatakin jotain. If you want to brush up on your jockey skills, you can practice on the racing simulator. Even if you have never raced a day in your life, completing the sim's various tutorial objectives will ensure that you are ready to compete. Steer, speed up, slow down, drift. Okay, R2 ja vasenta drift and speed up X. Press X right when the countdown hits 2 to begin the race with an explosive start. Oh, niinku CTR vai? Okay, tää voi olla aika hauska. When the counter hits 2. Alright, let's give it a go, let's give it a swirl, let's give it a try. Okei, okay, siis tuntuu, että siis olisi tosi aikaisessa vaiheessa. Speed balloons. The more of these blue balloons you collect, the faster your chocobo will run. Each balloon raises a bird's speed level by 1, for a maximum of 10. Note that when you run into obstacles or collide with other chocobos, your speed level will decrease. Selkeä. Tässä pelissä on helvetin monta chocobo-teme. Mahtava. Voi tehdä kokonaisen playlistin vaan pelkkää chocobo-tunneri. Ability balloons. Collecting these red balloons will fill your chocobo's ability gauge. Once the gauge is full, press L1 to activate your chocobo ability. Remember that each type of chocobo has its own unique ability. Mut me mennään Pikolla! The dash. Collecting these yellow balloons will add a charge to your dash gauge. As long as you have at least one dash charge, you can press R1 for a short burst of speed. You can only stock as many charges as there are in your You can only stock as many charges as there are in your dash gauge, though, so use them when you can. Okay. Me ilmassa ei voi tässä, eli näin. Waa! Miten tiukka! Okay. Oi hitto, tää vetää kovaa vauhtia. Voikohan nyt saada useamman, jos juoksee just niiden välistä? Okei, meillä on 2 dashia. Nyt tuli vaan mieleen, että toi siis toi dashi, niin... That's your dash gets a short burst of speed. Okei, se ei siis tee muuta, se antaa vaan pienen speed boostin. Dashilla saa nopeen, ja speed boost on sitten toi, että se antaa niinku pidemmän speed boostin. Eli sitten kun meillä on tää speed boost loppunut, niin me voitais niinku käyttää dasheja. Joo. Tosta abilitytusta tuli mieleen, että onko sitä jollekin chocopoilla abilitena vaan ampuu jotain ohjuksia toisiin lintuihin vai miten tää menee? Tää dash on varmaan turha käyttää tän speedboostin aikana.
Ei se ainakaan näytä, että se tekisi mitään. Ja speed on 10. Mutta nää voikin käyttää oikeastaan saman tien. Okei, eipä se kovin monimutkaista. Now that you have completed the tutorial and learned the ropes, you can race the Chocobo Cup. Good luck. Selkeä. Mennäs voittaa. Mitäs teille kuuluu? Syöksä nää kaikki vai saaks mä pari? Noni, psyykkää itseäsi, hyvä! You can do it! Sä voit piestä sen, mut et mua. Haha, elikkä sun pitää tulla tokaks. Well, try not to get trampled out there. Kiitos. Entäs sä? Aww, a bug boy. I'll go easy on ya. Bug boy! En oo ötökkä. Son of a bitch. Things bred to win. Our next race will begin shortly. All participating jockeys, please proceed to the paddock. Okei, kerrotteko te, minne mun pitää mennä? You good to go? Mä vaan seuraan net muit. Sit mennään! Each bird is unique, but they all possess the following attributes: speed, acceleration, weight, cornering, strength, and intelligence. Depending on the distribution of these attributes, a bird can be faster or easier to handle. For a more in-depth breakdown, speed and acceleration will obviously make chocobos run faster. More weight will make them fly shorter distances, but also be harder to knock around. Cornering helps chocobos turn better, strength keeps them from slipping around, and intelligence affects the potency of their chocobo ability. Okay. A chocobo can wear gear on three different parts of their body, the head, torso, and legs. Each piece of gear has its own set of attributes. Okay, se ei olekaan ihan luukki juttu tällä kertaa. In addition, gear comes with a unique skill that activates automatically when you meet its conditions. You can save up to four sets of gear, three racing sets and one world set, which is the gear your bird will wear while it shuttles you around the world. Tätä tuli vaan niinku kunnon chocobo-simulaattori yhtäkkiä. No tietenkin, mä nyt näin vaivaa tän gearin hommaamiseen. Comeback kit, damage control, dash sooner. Start races with one dash already available, no se auttaa alussa. Lessen how much you slow down when damaged, toi on nice. Dramatically increases all attributes if placed 7th or lower heading into the final lap. Se antaa mahdollisuuden sellaiseen niinku viimeiseen, sellaiseen comebackiin. Increase weight. Speed. Acceleration nousee. Weight laskee. Intelligence. Strength. Pitäisikö sittenkin? Ei. Me testataan. Mä jo puhuin, kuinka me säikäytetään kaikki linnut niin tällä ja voitetaan tää. Noniin. Let's go. No sentä ei pitänyt alkaa valitsee lintujen välillä, että totta kai me halutaan ratsastaa pikolla, että onneksi se onkin vaan tuossa gearissa toi, noi muutokset. Kato nyt, kun se on komea! Ei ollut tarpeeksi sulkia, niin pistettiin lisää sulkia siihen. Tää mesta on niin Mario Kartin näköinen. Oi, toikin on kyllä hieno. Musta chocobo. Joo, moi, mä unohdin sun nimen jo. Sam? Joe? Se oli Joe. I survived that recent shooting. You're not talking about the Colosseum, are you? Yes, I was there. Or I would have been had I not gone to the bathroom just before. Oh, sä oot niin cool. Sankari. Aren't I just? Which is why I know my bird's a winner. Voi hitto, nää todellakin tulee näkemään Cloudin tuolla, eiks va?
I see. Bottoms up. Ooh. Ei. Näyttää siis vauvalta puvussa. Hyvä soitto, Annie Rude. Oh, I'm fine, thanks. Do you know how hard it is out here? One asshole decided our uniforms had to be black. Täys et saa kuin ryssiin duunissa. You freaking better. And bring something cold to drink. Or better yet, ice cream. No just itse asiassa ollaankin tässä johtajan kanssa syömässä jäätelöä. Wish you were here, partner. Aa. Ei se oo sydämetön. No ehkä ton aavikkoreissun jälkeen Elenan öpeksinnät on sovittu. Let's do this, Pico. Okei, with an okay, joo. Selvä. Makes sense. Let's go! Oh my god! Ah, hei! Shit! Okei, okay, joo, näillä on... Jumala kautta, nää on nopeita lintuja. Tätä varmasti pääsee kisaamaan siis myöhemminkin, mutta jos tän nytten ryssii, niin missaako jotain? Vai voiko tätä vaan yrittää uudestaan, niin just ennen kuin on häviämässä, niin painaa vaan resetti? Ei välttämättä olekaan ihan niin läpihuuto juttu, kun mä ajattelin. Ai! Ei perkele! Okei, tää driftaamispuoli on... Vaatii vähän hiomista. Tää lähtee tosi ajoissa. Ihan ei noilla niinku CTR-lihasmuisteilla pärjää tässä. No niin, katsotaan, tarvitaan soi speedboosti. Okei, sisäkurvi. Näin, hyvä. Melkein täys. Let's go! Näin! Hyvä! Siellä se Joe menee. I'm gonna get ya, bitch! Yes! Just näin! Oh, melkein. Ensi kerralla paremmin. Fuck you, Joe! Niin. Mietin, kun Cloud olisi tehnyt semmoisen Mario Kart-tyylisen vilkutuksen tossa. Vähän olisi ollut siisti. Yes. Yeah, baby! Just näin. Fuck yeah, dude. Ois pitää ottaa toi punainen. Meillä on maksiminopeus jo. Tosta noin. Hyvä. Yeah, we got this. Oh-oh. Ah, yes. Ai. Ja näin. No minne se Joe jäi? Piece of shit. Easy. Ah, hei. Se päästi nyt häkistäkin pois. Kiva. Se oli niin varma voitosta. Ja kyllä, Cloud's got this. Hell yeah, Pico. Just provided the encouragement. And thanks to you, my prison's gonna be a goddamn palace. Niin meneks nää rahat nyt näihin rakennuksiin sitten? Ei sun hampaisi. So frosty. But here in the desert, we like it hot, fiery, dangerous. Yeah, I'll bet.
Now where's our guy? Easy, Snowflake. Solemn Gus is a man of his word. Are you scared I'll break my promise? I'll break you. That tunnel over there will take you where you need to go. Past all that quicksand like a slippery little sidewinder. And at the other end, one of my beautiful vultures will be waiting to guide you through the desert. So be a good tourist. Meinköhän me törmätään Elenaa siellä? Shooterson tied up nice and tight in a shack out in the scrapyard. But now he's all yours. Turn him over. Give him his just desserts. It's your call to make. Ja käydään nyt ensin katsomasta, kuka siellä oikeasti on sidottuna. No niin, hei, sori että kesti, mun piti pelata vähän korttia ja... You know how it is. Side questit ja sille, joo, okei. Ja iso kiitos Pikolle. You guys moving on then? And what are you gonna do? Since you put Pico's name on the map, we'll stick around for a bit. Try and get a winning streak going. Besides, we still got a score to settle. Sure you'll be okay on your own? No man with a bird is ever truly alone. Hey, Cloud, I know you need to hit the road, but if you're ever itching to get back in the saddle, come around. Pico will be here. No, we'd love a victory lap. Olisi ollut kiva päästä lällättele sen Joe naamaa päin, mutta kaipa se vaan käveli pääpolvien välissä pois sieltä. Mun ura oli tässä, miksi mä menin aukomaan? Mikä toi äskeinen meteli oli? Tytöt pistää taas remontiksi. Can't see shit, Captain. Nyt näkee. There's no way Baird shot those people. No ei. Are there any other gun-armed dudes who might have gone on a killing spree? We know him. He'd never do that. Well, we'll find out soon enough. Vahva pienkissä. Okei, kohta on varmaan fiendejä vastassa, niin pitäisi varmaan katsella taas gearit sun muut kuntoon näille. Jep, siellähän ne. All right, katsotaas nyt. Okei, me ei voida vielä vaihtaa partyä. No, varmaan ihan kohta. Redillä on muutama materia, mitkä on ihan kohta niinku ränkappaamassa, niin se olisi hyvä saada paratiimessi. En olekaan vielä perehtynyt noihin gravity-spelleihin, että mitä ne tarkalleen tekee. No, nyt oli tappelu, joten saisiko nyt vaihtaa party? Ei. Outoa. Mut joo, ei mitenkään nyt monimutkaisia materia-settingsejä, elikkä... Niinku Cloudilla löytyy hiili. Ja no Aeretilla tietenkin, sillä on myös G-sunat ja tällaiset. Jokainen elementti pitäisi löytyä, mutta kuten nyt ollaan huomattu, niin voidaan myöskin hyvin käyttää vaan niitä ei-MP:tä käyttäviä. Siinähän on tietenkin sitten myös ero, että onko vihollisella se, että se pressuraantuu vaan sitä elementistä. Silloinhan ne spellit on niinku helvetin tehokkaita, mutta jos niillä ei ole se, että ne voi olla vaikka siis tulelle weak, joo, ne ottaa sitten damagea, mutta jos ne ei pressuraannu siitä, että sitä niiden weak-elementtiä käyttää... Oho! Hei! Onks toi just se, eli... Silloin kun me tultiin tonne Gasin mestalle, niin toihan istui siinä yhden tynnyrin päällä. Mut joo, niin, vaikka vihollinen olisi weak virelle, niin se ei aina tarkoita, että se pressuraantuu siitä, että sitä heittää jollakin fire-spellillä tai semmosella ATP-fire-hyökkäyksellä. Tai se fire-abilityllä. Se pitää sitten keksiä jotain muuta. Niin, no, mutta silloin itse asiassa spelli on parempi, koska se vaan tekee kerralla enemmän damagea. Mut joo, whatever, mä vaan ajattelen ääne. Missähän se Elena oikein menee? Se oli lähellä rojuläjää? Aha. Hiekkakaloja. Mitenkäs nää tyypit saatiin? Evading or blocking their sand strike or attacking them when they have emerged from the sand will pressure them. Joo, elikkä nyt pitää vasten odottaa. Just näin! Ja sen jälkeen nää onkin vaan mennyttä.
Ai! Oh, fortification materia päivit. Au! Hei! No mä vaan venaan tässä näin. Noin. Ei sen monimutkaisempi taktiikka. Sitten on vielä tää yksi. Joo, come on. Tiedät, että haluat tulla. Ja siinä. Onks Red tuolla puskas? Ah. Joku pääsin nähnyt Redin tuolla. Ei, siellä se on. Noni. Mesta näyttää niin kuivalta, että jos Red menee jonnekin puskaa piiloon, niin se vaan syttyy tulleen saman tien. Tuolla oli joku hiekkamyrsky. No, hirviöitä. Jee. Hetkinen. Eiku venä, ollaanko me nähty näitä jotain ihme kimera-otuksia? Joo, kimera B, kyllä. Automatically become... Niin tää, joo, tää pressuraantui ihan itekseen. Elikkä sitten kun vaan näkee sen, niin pitää alkaa myllyttää sitä. Ja tää pystyy aiheuttaa poisonin. Au! Aerith, voisit sä nopee vaikka kioraa ton Cloudin? Noin. Just nyt. Näin, hyvä. Dive kick. Oh, hei, muuten mä en... Oi, mä just muistin. Olinko mä laittanut ne uudet hanskat tolleen... tälle Tifalle? En muuten ole laittanut. Noin, se siitä. Katotaas. Olinko mä... En oo. Joo, sieltä, Dragon Claws. Tää oli tää, missä se pieksää sitä tolleen melkoiset. Follow up with an offensive ability or spell after using the weapon ability. Elikkä, voisko tässä tehdä niin, että sä otat ton Umbral Strengthin, käytät ton ja sitten vedät sen finish shot sillä kolmioiskulla, niin se varmaan toimisi hyvin. On vaan niin surkeat materiaslotit tässä. Mitäs tän statsit meni? Jaa. No, eiköhän me vaan hommata kuule nopeasti tähän. Niinku onhan nää tyylikkäät kuin mitkä, mutta me selvästikin halutaan ottaa näitä Kaiser Knuckle takas. Pitää vaan ottaa tästä toi ability nopeasti. Proficiency, joo, proficiency bonus kyllä. Päälle. Oh, no toi on aika kiva. 15 prossaa lisää. Joo, noin. Ei pitäis mennä kauan. Me saatiin mitä, lyötiin kahta vihollista täällä Cloudin miekalla, niin se sai siitäkin jo sen abilitin auki. Hetkinen, kuin kauas tässä oikein pitää mennä? Ah, siellä se on, noni. Pitkästä aikaa pääsee taas niinku ihan normaalisti tappelemaan tänne avoimeen maailmaan. Tai no ei se nyt niin avoin vielä ole. Tuntuu, että niinku lomalta palannut. Joo, tää on tää mikä loi näitä tornaadoja. Ja kun se kääntyy jatkuvasti, niin... No, nyt pääsee lyömään taakse. Joo. Okei, nyt. Star Shower. Oliko Tifalla muuten tää kyseinen liike myöskin remakeissa? Toi animaatio on jotenkin tutun näköinen. Siitä proficiency bonus, hyvä. Heitäpä vaikka aero sinne, vaikka toho. Täältä kans nopee aero siihen. Sinne meni. Ilma täynnä hiekkaa, kun noi tornadot vaan myllää ja pöllyä. Hei, ettei se olisi ollut just tuolla toi Elena aikaisemmin. Ainakin toi auto on tossa. On vihasen näköi myrsky.
Tosin tää ei taida olla mikään luonnollinen juttu. Joku tekee ton. Hei!